Tervehdys. Se olisi sitten tasavallan presidentti valitsemista vailla valmis. Sunnuntaina rysähtää, tai totuushan taitaa olla, että aika moni on tämä homma jo hoitanut, sillä ennakkoäänestysprosentti kipusi yli 44, ja nyt jotkut jo puhuvat kaikkien aikojen äänestysinnosta. Tähän pieni varoituksen sana. Nimittäin ennakkoäänestyksen suosio on vaalivaalilta kasvanut, ja jo viime presidentinvaaleissa ja myös viime eduskuntavaaleissa ennakkoääniä annettiin itse asiassa enemmän kuin sitten varsinaisen vaalipäivän ääniä, joten eipäs nyt nuolasta ennen kuin tipahtaa. Korkki TV:n veikkaus lopulliseksi äänestysprosentiksi on 75, ei siis mikään 44 plus 44, koska viime eduskuntavaaleissa esimerkiksi mentiin lukemilla ennakko 40, varsinainen vaalipäivä 31. No, Pirkanmaalta kuuluu kummia, siellä nimittäin äänestysprosentti on nyt jo 50, vaikka Kummola ja Marini eivät ole edes ehdolla. Ylen torstain suuri vaalikeskustelu näyttää herättäneen jonkin verran murinaa sosiaalisessa mediassa ja vähän muuallakin, lähinnä siitä syystä, että varsinkin ensimmäisellä tunnilla ei juuri käsitelty presidentin toimialaan kuuluvia asioita, kuten esimerkiksi ulkopolitiikkaa. No, siitäkin voisi pienen nootin laittaa, että toisin kuin Yle väitti, tämä keskustelu ei ollut viimeinen, sillä lauantain Educa-messuilla kaikki 9 presidenttiehdokasta kohtaavat toisensa. Ja tämäkin sivistysaiheinen keskustelu on nähtävissä suorana lähetyksenä YouTubessa kello 14.45 ja tietysti myös paikan päällä Helsingin messukeskuksessa. Jos jotakin olisi tuosta Ylen vaalikeskustelusta voinut toivoa lisää, niin ehkäpä siitä, että Turkin presidentti Recep Tayyip Erdogan ratifioi Ruotsin NATO-jäsenyyden kesken tuon keskustelun, olisi voinut yhden vähän pidemmän kysymyskierroksen heittää, vaikka se olisi sitten johtanut siihen, että alkuperäinen käsikirjoitus olisi jouduttu siirtämään syrjään, tai ainakin sitä olisi pitänyt lennosta vähän muokata, mutta näin siinä nyt kävi, että Unkarin puheet siitä, että Unkari ei ole viimeinen, osoittautuivat höpöpuheeksi. Peli on nyt Ruotsi 1, Unkari 0, Viktor Vladimirovic Orbanin omalla maalilla. Jos nyt ei sunnuntaina sitten mitään jymy-yllätystä tule ja tasavallan presidentin vaihdosta jo ensi torstaiksi, siis jos vaali ratkeaisi suoraan ekalla kierroksella, niin voidaan ruveta pikkuhiljaa ihmettelemään torstain ja perjantain lakkosumaa, josta ei varmaan kukaan enää oikein ota selvää, että kuka on lakossa ja miten, mutta siltähän se nyt näyttää, että julkinen liikenne tai bussit ainakin torstaina liikkuvat, koska AKT:n mukaan täytyy saada lakkolaiset Senaatintorin suureen mielenosoitukseen, mutta toisaalta sitten taas päiväkodit pannaan torstaina kiinni. Ilmeisenä tarkoituksena ilmeisesti pitää lakkolaiset pois mielenosoituksesta ja kotona hoitamassa muksuja. Että aika sekavalta tilanne näyttää, mutta kaipa se sekin tästä jollain tavalla selviää. Tosin tähän ei taida auttaa edes tunnin juna, jos nekään nyt sitten enää liikkuvat, kun Sakko Paavo pääsee alikulkutunneita maalailemaan.